Raskauden edetessä sinulla alkaa pikkuhiljaa muodostua kuva siitä, mitä synnytykseltäsi toivoisit. Mitä rentoutumis- ja kivunlievitysmenetelmiä voisit kokeilla siinä synnytyksen alkuvaiheessa ja mitä sitten, kun synnytys on kunnolla käynnissä. Toiveistaan ja ajatuksistaan kannattaa puhua oman terveydenhoitajan kanssa sekä kumppanin tai mukaan tulevan tukihenkilön kanssa. Synnytykseen valmistautuminen tyynnyttää mieltä ja lisää luottamusta itseensä synnyttäjänä. Tiedon hankkiminen etukäteen helpottaa päätöksentekoa synnytyksen aikana. Hyvän pohjan onnistuneelle synnytyskokemukselle luo äidin luottamus itseensä ja kehoonsa, sekä luottamus myöskin kumppaniin tai mukaan tulevaan tukihenkilöön sekä kätilöön, joka on rinnallasi synnytyksesi aikana. On tärkeää luottaa synnytyksen aikaisiin tapahtumiin silloinkin, kun oma hallinnan tunne loppuu tai tapahtuu jotakin yllättävää. Paras tapa valmistautua synnytykseen on itseensä ja omiin toiveisiinsa tutustuminen sekä varautuminen siihen tosiseikkaan, ettei mikään välttämättä mene niin kuin olet ajatellut. Se ei silti tarkoita sitä, että synnytys menisi pieleen tai epäonnistuisi. Se oli vain ehkä erilainen kuin mitä olit etukäteen ajatellut. Synnytystä on normaalia jännittää. Synnytys on uusi ja ainutlaatuinen tapahtuma, etkä oikeastaan voi etukäteen tietää, mitä synnytyksen aikana tapahtuu. Mutta jos jännitys tuntuu sinusta ylivoimaiselta tai koet, että synnytys pelottaa sinua, kerro siitä terveydenhoitajallesi. Meillä Espoossa on selkeä määritelty hoitopolku synnytyspelon hoitamiseen. Synnytyspelkoa hoidetaan raskausaikana neuvolassa ja myös neuvolan ja sairaalan yhteistyönä monin eri tavoin. Tärkeintä on, että kerrot rohkeasti omista tuntemuksista ja ajatuksistasi. Synnytyspelon kanssa ei saa jäädä yksin. Synnytyspelosta voi puhua jo ensimmäisestä neuvolakäynnistä alkaen. Meillä Espoossa tarkastusohjelman mukaan terveydenhoitaja kysyy sinulla raskausviikolla 22 numeraalista arvoa synnytyspelkosi suhteen. Sen ja kanssasi käydyn keskustelun perusteella terveydenhoitaja pystyy arvioimaan, minkälaista tukea sinä synnytyspelon hoitamiseesi tarvitsisit. Neuvolassa terveydenhoitajasi pyrkii kanssasi selvittämään, milloin synnytyspelkosi alkoi, miltä synnytyspelko sinusta tuntuu ja onko tilanteita, joissa koet synnytyspelon voimakkaampana. Terveydenhoitaja pohtii kanssasi, mikä saa sinut rentoutumaan, mikä rauhoittaa mieltäsi, mikä tuo sinulle turvallisuuden tunnetta ja mistä saat voimaa. Terveydenhoitajasi myös kysyy sinulta, miten olet ajatellut valmistautua synnytykseen ja minkälaista apua synnytyksen valmistautumiseen toivoisit. Neuvolassa voidaan täyttää tai saat kotiin mukaan täytettäväksi ajatuksia tulevasta synnytyksestä lomakkeen. Se on hyvä apuväline kätilöllesi synnytyksesi hoitoa ajatellen. Terveydenhoitajasi voi myös tavata sinua tiheämmin raskausaikana ja keskustella kanssasi synnytykseen valmistautumisesta. Joskus neuvolan tehostettu tuki ja perhevalmennus eivät riitä synnytyspelon hoitamiseen. Tällöin terveydenhoitajasi ohjaa sinut erikoissairaanhoidon puolelle, jossa synnytyspelkoa hoidetaan yksilö- tai pienryhmäkeskusteluin. Lapsen syntymä on yksi elämän hienoimmista kokemuksista. Supistuskipu saattaa usein yllättää voimakkuudellaan ja kipua aluksi säikähtää. Se on normaalia. Kotona kannattaa etukäteen miettiä itselleen sopivia rentoutumis- ja kivunlievityskeinoja ja myös harjoitella niitä kumppanin tai mukaan tulevan tukihenkilön kanssa. Huoli, stressi ja kiire hidastavat synnytystä adrenaliinin erittymisen kautta. Luottamus ja turvallisuuden tunne puolestaan edistävät synnytystä oksitosiinin erittymisen kautta ja vähentämällä stressihormoneita. Hengittäminen kulkee käsi kädessä rentoutumisen kanssa. Tärkeintä on, että muistat hengittää koko ajan. Voit hengittää vaikka näin. Laske sisään ja ulos hengityksen mukana. 1, 2, 3, 4. Hengittämisen ei tarvitse olla tämän ihmeellisempää. Kumppanisi tai mukaan tuleva tukihenkilö voi auttaa laskemalla mukana. Leuka rentona ja matalaa ääntä pitämällä koko lantion alue rentoutuu. Käy myös katsomassa Naistalon sivustoilta synnytykseen liittyvät videot. Niistä saat lisää vinkkejä kivunlievitykseen ja rentoutumiseen synnytyksen aikana. Mikäli sinulla on kysymyksiä synnytykseen tai sairaalaan lähtöön liittyen, terveydenhoitajasi neuvoo sinua mielellään. Kun tiedät sairaalasta kotiutumispäiväsi, soita Espoon neuvoloiden keskitettyyn puhelinpalveluun
ja varaa aika kotikäyntiä tai vauvan ensikäyntiä varten. Pian sinä luot oman synnytystarinasi. Toivotan teille onnea matkaan koko sydämestäni.